Sain justiin tyttäreltä ihana joululahjan. 600 euron puhelinlasku. Kolme päivää ennen joulua. Itkeekö vai nauraako vai mitä? Ja... Niin mitä sä sanoit äsken, että mitä sä tekisit, jos sun lapsi toisi 600 euron puhelinlasku? No, adoptiocenter. Kukaan mun lapsista ei tule 600 euroa käyttämään vahingossakaan. Okay. No niin, nyt on ässä tyhjennetty ja lähdetään uudella yllä liikkeelle.